Projekti on kehittynyt puolentoista vuoden ajan suunnitteluvaiheesta. Nyt on ryhdytty käytännön toimiin. Projektipäällikkö Tiina Vlasovin mukaan se oli hyvin vaikeaa aikaa, koska piti päästä aloittamaan projektiin liittyvät tapahtumat ilman vaikeuksia niin Karjalan tasavallassa kuin Suomen Karjalassakin. Kun me toimitaan kuitenkin kahdella alueella, Suomessa ja Venäjässä, niin meidän täytyy hyvin tarkkaan määritellä sitten asioita, miten toimitaan täällä ja miten tehdään Suomessa eri asiat. Ja kun meillä on kuitenkin niin kuin itse asiassa niin aika erilaisiakin toimintoja kummallakin alueella, niin sitten näiden yhteistyöpalavereiden sopiminen ja niihin toimiin sisältyvät niin kuin käytännöt on hyvin tärkeää ollut ensiksi selvittää. Projektin venäläiskumppani on Petroskoin 4. poliklinikka, jonka terveyskeskus on valmis aloittamaan ehkäisytoimintaa väestön keskuudessa. Syksyllä aloitetaan ensisijaisesti työttömien ihmisten tarkastuksia. Toiminta liittyy myös liikkuvaan klinikkaan, joka varustetaan erillisin terveysmittarein. Tämän projektin puitteissa meidän terveyskeskuksemme työntekijät tarkistavat kaupunkimme väestön terveyttä uusilla laitteilla. Me haluamme paljastaa ihmisten terveysriskejä ja auttaa heitä ehkäisemään mahdollisia sairauksia. Syyskaudella projektin järjestäjien suunnitelmissa on lisätä terveysviestintää kokoamalla niin sanotut roolimalliryhmät molempiin Karjaloihin, jatkaa terveyskolumnien kirjoittamista suomen ja venäjän kielellä ja tehdä terveyspalveluihin liittyvät tutkimus. Tutkimme täällä Karjalan tasavallassa Suojärven, Pitkärannan piirin, Puudoksen, Äänisrannan alueelta, syrjäseutualueelta ihmisten mielipiteitä siitä, miten terveyspalvelut toteutuvat ja ovatko he tyytyväisiä näiden palvelujen saatavuuteen. Ja saman tutkimuksen me toteutamme Pohjois-Karjalassa 3 eri kunnassa, Juuassa, Ilomantsissa ja Kiteellä. Kyselylomaketutkimukseen osallistuu noin 1500 ihmistä. Tutkimustulosten mukaan projektin järjestäjät saavat arvioida terveyspalvelujen laatua ja saatavuutta. Projektin myötä he pyrkivät vaikuttamaan molempien Karjaloiden väestön monien kroonisten sairauksien syntyyn ja houkuttelemaan ihmisiä pitämään huolta terveydestään. Юлия Петунова, Иван Медведев, Кирилл Меньшиков. Вестит Карела Петрускуйста.